Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And warmly welcome, brothers and sisters. Sydämellisesti tervetuloa kaikki sisaret ja veljet. This is Tuesday. Ja nyt on tiistai. Today we are going to dedicate our day studying the first initiation. Tänä päivänä me omistamme tämän päivän ensimmäisen vihkimyksen tutkimiselle. I have to just stop a little bit this. We have some technical issues. One second. We have some computers on and we have sound everywhere. Okay, and what I have understood, there is no slideshow now because, is it so? Yeah. So there is no slideshow for you. We are sorry. We have these new systems, and for some reason, it didn't upload the PowerPoint, but it does not matter. We still can meditate. Teillä ei ole tuolla screenillä nyt mitään kuvaa, koska tämä meidän uusi systeemimme on niin uusi, että nyt jostain syystä se ei halunnut olla yhteistyössä ja me ei saatu tuota PowerPointia tuohon koneelle. Anyway, today we are thinking about the first initiation. Kuitenkin tänä päivänä me mietiskelemme ensimmäistä vihkimystä. It looks like that we will have some slight changes to that program that we have been sending for you, and it was really the draft, and there are some mistakes also in the days. So, but try to reason yourself through it. We will send you a new one anyway. Lähettämäni ohjelmani, siellä on pieniä virheitä ja tulee jotakin pientä muutosta tälle päivälle, mutta lähetämme teille uuden. So let us now all align. Virittäytykäämme. And yesterday we had in our meditation the imaginative going through. Eilen meillä oli tällainen sisäänmeno, mielikuva sisäänmeno. So let us start the same way. See the golden pathway before you. Näin nyt edessäsi kultainen polku. That may indicate the pathway, the great ones who have been walking upon it. Tuo polku, jota pitkin ovat suuret ylevät kulkeneet. And then behind them, throughout the millions of years, those who walked before us. Ja miljoonien vuosien ajan ne, jotka kulkivat edellämme. Try to get very deep sense about that how you are one part of the long walking disciples. Pyri saamaan kosketus siihen, että olet tuota pitkää nauhaa käveleviä, eteenpäin meneviä oppilaita.
Now align with your group. Virittäydy nyt ryhmääsi. Very deeply connect yourself with the triangle work. Vahvasti virittäydy kolmiotyöhön. We visualize this golden network of triangles covering the whole planet. Näkemme koko planeetan kattava kolmioverkosto. We connect with our group, the group of Blue Rose. Virittäydymme sinisen ryhmään. Visualize the huge blue rose before you, in indigo color. Näe edessäsi suuri indigon sininen ruusu. It represents the mystery. Se ilmentää mysteeriä. It represents some part of the great work. Se ilmentää osaa suuresta työstä. One part of that great work that we have been all chosen, or we have been choosing. Osa työstä, jonka olemme valinneet. Build the chalice. Rakentaaksemme maljaa. In a mystery chalice. Cup for the Christ consciousness. Rakentaen maljaa Kristustietoisuudelle. Sound now your sacred name. Lausun nyt omaa pyhä nimesi. And that sound
what your name creates. Sound it from the heart of your head. Lausu se pääkeskuksesi sydämestä. And see the sound magnetically rising into the blue rose. Ja näe kuinka tuo nimi magneettisesti vetäytyy siniseen ruusuun. Which starts to whirl and transforms itself into blue disk, indigo disk, joka transformoituu ja muuntuu indigon siniseksi kiekoksi. We are standing before the great mystery door. Seisomme nyt suuren mysteerioven edessä. Repeat your name few times. Lausu pyhän nimesi muutaman kerran. And connect that ideal, what that name is standing for. Virittäydy siihen ideaaliin, jota oma nimesi edustaa. There is only one being. On olemassa vain yksi ainoa olento. These 108 names are the name, one name of that one great being. Nämä 108 nimeä ovat vain yksi ainoa nimi tälle suurelle olennolle. Penetrate through that indigo door to the other side, where is sitting upon the throne of selfhood, that great one, the one being. Poraudu läpi tuon oven, jossa istuu tuo suuri olento, ainoa olento, through that name you are connected to that great living entity. Tämän nimen kautta olet virittäytyneenä tähän suureen olentoon, elävään olentoon. There are many techniques throughout the world to reach that being. On olemassa monenlaisia tekniikoita saavuttaa tämä olento. But there is something which is in the presence. Mutta läsnäolossa on jotakin,
where we can be with that and be the one with the one. Mutta läsnäolossa me voimme olla yhtä tämän yhden kanssa. There are great secrets in that same thought. Tähän samaan ajatukseen sisältyy paljon salaisuuksia. To this fact is stored the whole mystery. Tähän yhteen ainoaan tosiasiaan sisältyy koko mysteeri. In that point one can go backwards, forwards, up and down within one's mind. Mielessä me voimme matkustaa menneeseen, tulevaan, ylös, alas. But in that center of your sacred name, mutta pyhän nimesi keskuksessa. Study now this expression of that one, that you were born to certain place on earth. Nimesi keskuksessa, katso, tulit johonkin paikkaan. To certain incarnation, tähän tiettyyn inkarnaatioon. This certain incarnation, tähän tiettyyn inkarnaatioon. Go to the point when you were born. Mene hetkeen, kun synnyit. In this incarnation. Kun synnyit tässä inkarnaatiossa. Within the presence of your sacred name, there is no any time. Pyhän nimesi keskuksessa ei ole olemassa aikaa. The moment when you were born, what kind of moment it was on earth? Do you know what was the day? Kun synnyit, minkälainen aika oli menossa? Tiedätkö mikä päivä? You know the city or the place? Tiedät kaupungin taikka paikan? What kind of day it was? Was it summer? Oliko se kesä? Minkälainen päivä oli? Was it winter? Oliko talvi? What mother, your mother or some relative has been telling you about the moment when you were born? Minkälainen oli tuo hetki, kun synnyit? Try to stay in that, but still look within. Pyri pysymään siinä, mutta katso sisälle päin. That place, particular place on earth, has particular country. Tämä tietty paikka tietyssä
paikassa sillä on tietty maa. What is so called your country? There are no anyone's countries. But there are particular expressions of great deity via the nations. Ei ole olemassa mitään maata, mutta tuon suuren olennon ilmennyksessä on erilaisia ilmennyksiä, erilaisia kansoja. The different nations have different particular dharmas, mutta nämä tietyt maat, niillä on tietty dharma. That group which is forming your so-called nation has a particular dharma towards the greater part. Tuolla ryhmällä on tietty dharma suurempaa ryhmää ajatellen. What was that mystery behind your birth? Mikä oli tuo mysteeri oman syntymäsi takana? Can you sense the communion between your soul and the soul of your nation? Pystytkö näkemään kommunion yhteyden oman sielusi ja kansasi sielun kanssa? Use your sacred name in order to get closer connection and to closer understanding of this connection. Käytä omaa pyhää nimeäsi saavuttaaksesi yhteyden näiden kahden sielusi ja kansasi sielun välillä. What is Dharma, the Dharma of your nation? Mikä on kansasi Dharma? You may get many parts of it. Voit ehkä saada kuvaa monesta osasta sitä. But of course there is only one Dharma for each nation, ja tietysti on olemassa yksi ainoa dharma jokaiselle kansakunnalle. As a symbolic gift, look the flag of your country. Nyt symbolisena lahjana katso maasi lippua. And place the blue rose upon your flag. Laita nyt sininen ruusu oman lippusi päälle. See that in the center of the flag. Näe se lipun keskellä. This is the symbolic gesture. Tämä on symbolinen ele. This is your expression that you belong to help that Dharma to come forth in your country. Tuo kertoo, että sinulla on tehtävä tuodaksesi oman maasi Dharma kukoistukseen.
Within yourself, you just must know it. Tietoisuudessasi sinun vain täytyy tietää se. That may move you also to other country. Tämä saattaa viedä sinut myös toiseen maahan. Then there behind your birth was something what was needed to be connected via you. Silloin sinun takanasi oli jotain, jota sinun täytyi tehdä kansallesi tästä uudesta yhteydestä. We have millions of different ways and stories. Meidän takanamme on miljoonia erilaisia tarinoita ja erilaisia tapoja tehdä. You have to hold that in your own consciousness. Sinun täytyy ylläpitää tätä tietoisuudessasi. I know that very seldom we are thinking about this, the most important work we are doing on earth. We are supposed to become walking souls. Tuo on se kaikista tärkein työ, jota meidän täytyy tehdä maan päällä, tulla käveleviksi sieluiksi. You have love relationship. Sinulla on rakkaussuhde with the soul of your nation, kansasi sielun kanssa. The reason why you have been born, syy miksi olet syntynyt. Now call your soul, the soul of your nation. Nyt kutsu kansasi sielua. And those who are now in different countries, call both of them. Ja ne, jotka ovat syntyneet toisessa maassa tai ovat nyt toisessa maassa, kutsuvat molempia. We have to learn to awake. Meidän täytyy oppia heräämään. There are much more greater things behind our normal days. On tapahtumassa paljon suurempia asioita takanamme. Being connected with our soul of the nation, we begin to understand what we must do.
kun olemme keskittäytyneitä sielumme, kansamme sieluun, me alamme nähdä, mitä meidän tulee tehdä. If every single disciple is fulfilling their dharma, all these upheavals which are going on earth will be calmed down. Jos jokainen oppilas tekee oman dharmansa, kaikki nämä epäonnet maan päällä tasoittuvat. Hold your flag dear. Pidä omaa lippuasi rakkaana. And now we will create only one flag for one humanity. Nyt rakennamme yhden ainoan lipun ihmiskunnalle, yhdelle ihmiskunnalle. Let us breathe in all these qualities from our group in the center of the group. Hengittäkäämme nyt jokaisen lipun energia ryhmän keskelle. Whatever form it is taking, see in the center blue rose of that flag. Näet tuon lipun keskellä sininen ruusu, minkä tahansa muodon se sitten muutoin ottaa. In our consciousness, we are awakening to the fact of the national Deva. Tietoisuudessamme me heräämme kansallisdevamme ymmärtämiseen. And now we reflect the whole humanity, one humanity who has only one flag. Ja nyt ajattelemme yhtä ihmiskuntaa, jolla on vain yksi lippu. All these nations belong to one humanity. Kaikki nämä kansat kuuluvat yhteen ihmiskuntaan. We can reflect in our minds we can reflect the flag of United Nations. Me voimme ajatella yhdistyneiden kansakuntien lippua. Maybe the pre-stage of the one humanity. Ehkä esiaste yhdelle ihmiskunnalle. In the silence of your loving heart,
rakastavan sydämesi hiljaisuudessa. And from that right, that you are the representative of your so-called your country. Ja oman maasi, niin sanotun oman maasi edustajana. Empowered by the soul of your country. Vahvistettuna oman maasi sielulla. Sieluvoimilla. Let us now take that one flag of humanity. In your imagination, walk on the highest point of earth. Nyt kävele korkeimpaan pisteeseen maan päällä, that we are knowing, se minkä me tiedämme, Mount Everest, Everestin vuori. DK tells about how hierarchy is interested of looking the fight, how we are conquering that point. DK kertoo, kuinka hierarkia on kiinnostunut siitä, kuinka me valloitamme tuon pisteen. Let us place the flag of one humanity on the highest point of earth. Nyt asettakaamme korkeimpaan pisteeseen meidän maan päällämme yhden ihmiskunnan lippu. May it symbolize the victory of the Christ. Symboloikoon se Kristuksen voittoa. The victory of the silence of the loving heart of humanity. Symboloikoon se ihmiskunnan rakastavan sydämen hiljaisuutta. You belong to that work. Sinä kuulut tälle työlle. Sound your sacred name. Nyt lausu oma pyhä nimesi. And let the wind take our thoughts around the world. Ottakoon tuuli ajatuksemme ympäri planeetan. We are working for one humanity. Teemme työtä yhden ihmiskunnan puolesta. Obeying the law of love. Tottelemme rakkauden lakia. We stand for the Christ.
From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. Thank you, dearest friends. Kiitos taas kerran. And we are having a little breakfast break. Meillä on nyt aamiaistauko. Let us see what time we should be continuing. So according to the program, we are continuing at 9:30 Finnish time, so it is 6:30 GMT. We might be a little bit late, but we try. So hopefully we will meet you again very soon. Toivottavasti kohtaamme teidät hyvin pian. Ehkä vähän myöhästymme, mutta tulemme kuitenkin takaisin. We will come back. Thank you.